No niin, Fotomonsa TV on tällä kertaa haastattelussa Tuomas Heinonen, Suomen johtava luontokuvaaja. Sä kuulut myös tuohon ammattiluontokuvaajat, onko se ry? On. Mitä te teette, koska siis ammattiluontokuvaaja kuulostaa vähän oudolta konseptilta. Saako siitä oikeasti rahaa? No kyllä siitä saa, ja nykyään ammattiluontokuvaus on niin erilainen konsepti. Ennen se oli kuvien myyntiä, postikorttien myyntiä. Nykyään se on opastuksia, kursseja, workshoppeja, piilokojuvuokrausta, kaikkea kirjaa. YMS. Eli se on niin moni niin kuin, ala nykyään. Eli sun pitää pystyä niin kuin, muotoutumaan tähän nykymaailmaan. Alkaa kouluttamaan. Se koulutus on ehkä se, mihin monilla luontokuvaajilla on nykyään annettavaa. Jokainen voi olla luontokuvaaja, mutta missä se osaaminen on, niin se tulee sieltä vanhoilta ja he pystyy kouluttamaan. Nykyään kun kuvaaminen on niin helposti saavutettavissa kaikille ihmisille, niin onko alkanut tulla sellaista ilmiöä, että sä meet metsään, niin sä näet, että jaha, täällä on joku käynyt roskaamassa siinä samalla, kun se on käynyt vähän kuvaamassa? Kyllä sitäkin valitettavasti näkee, mutta ehkä eniten mulle on alkanut nykyään tulla se ilmiö, että mä haluan mennä sinne, missä ei ole ketään muita. Että se varsinkin täällä pääkaupunkiseudulla niin kuvaamisessa, niin siinä on niin paljon tullut lieveilmiö ennen sitä, että siellä alkaa olla ruuhkaa siellä kuvauspaikoilla. Et hakeutuu enemmänkin ehkä sellaisiin paikkoihin, missä ei nyt ole ihan 10 ihmistä rinnalla kuvaamassa samoja kuvia. Sä oot aika tunnettu siitä hirvien aamupanon kuvasta, niin onko siitä alkanut tulla jo sulle rasiteet, kaikki puhuu vaan siitä, vai onko sulla niinku muutakin sanottavaa? Kyllä mä uskon, että mulla on muutakin sanottavaa, ja mun mielestä se on ihan niinku kiva juttu, jos Googleen kirjoittaa aamupanon, että sieltä tulee niinku 10 ensimmäistä kuvaa liittyy meikäläiseen. Mutta niin, toki on hyvä antaa muutakin. Ja olisi se kiva jostain muustakin, ollaan ehkä välillä tunnettu. Toki on muitakin kuvia, mistä muistetaan, mutta se varsinkin, niin sen aika moni tuntee. Niin se oli vähän semmoinen uniikki tilanne varmaan, että yllättää puuhista, mutta jos nyt ei puhuta pelkästään siitä kuvasta, niin onko se paljolti tuuria vai onko siinä muutakin siinä luontokuvauksessa? Kyllähän luontokuvauksessa on tuuria, mutta kyllähän sun pitää osata hakeutua oikeisiin tilanteisiin oikeaan aikaan, tuntea luonnon kiertoa sillä, että milloin on esimerkiksi parittelukausi, niin silloin ne parittelee, ei ne parittele muulloin, mutta hirvien aamupanohetki, niin sehän oli ihan niin puhdasta tuuria. Kyllä se oli aistittavissa siinä tilanteessa, kun he alkoi liikkumaan ja seurailleen toisiin, että tässä voi jotain tapahtua, mutta sillä lailla, että sä päätän lähteä kuvaamaan parittelua, niin ei se nyt ihan niin mene. Mennään vähän tylsempään aiheeseen. Minkälaisella kalustolla sä kuvat? Canonilla ollaan menty, eli 350D oli ensimmäinen kamera ja nyt 1DX2 ja 5D Mark 4 rinnalla. Ja sitten 402.8 tällä hetkellä teleen, aiemmin kuvasin 7-8 vuotta 500 millisellä ja nyt otettiin vähän lyhyempää ja valovoimaisempaa, kun ollaan siirretty pikkulinnuista enemmän ehkä tuonne nisäkäsmaailmaan kuvauksessa. Onko Canonissa jotain, mitä sä haluaisit parantaa ja vastaavasti haluaisitko siirtyä mahdollisesti peilittämään? No kyllä se peilitön se odottaa sieltä tuloaan, mutta ainakin itse mitä on muutamia peilittömiä kokeillut, niin ne on aika pieniä omaan käteen, kun on tottunut semmoiseen työmyyrään. Et ehkä siellä luontokuvaussaralla niin parempi hämärä tarkennus ja täysin äänetön kamera, niin ne olisi ne, mitä niinku seuraavaksi itse kaipaa. Oletko kokeillut tai harkinnut mitään muuta merkkiä? No on joskus ehkä harkinnut, mutta sitten kun alkanut miettiä sitä, että minkälainen linssi rumba pyörittäminen siitä alkaisi, adapteri on aina adapteri, niin en ole sitten lähtenyt. Et jos Canon ei seuraavien vuosien aikana onnistu saamaan peilittömällä areenalla mitään hyvää, niin olen valmis harkitsemaan, että sen rungon korvaa ehkä joku muu. Koska sitten muilla valmistajilla, esimerkiksi Sonylla, ei ole sitten taas tarjota sinne niin kuin telepäähän niin kuin hirveätä kalustoa. Eli sitten se runko tulee sieltä toiselta merkiltä ja putki toiselta, niin luotan vielä toistaiseksi ainakin yhteen valmistajan, mutta nyt kyllä ne kehittyy, niin katsotaan. Onko millään kilpailevalla valmistajalla ollut mitään sellaista innovaatioa, mikä olisi ollut sulle silleen, että vau, että olisipa siisti? Mä oon ehkä nykyään liian kiireinen ja vanha siihen, että mä en jaksa enää seurata teknistä hifistelyä niin kuin siitä, että mitä joku julkaisee ja mitä siellä on oikeasti niin kuin paremmin. Et kyllä mä oon niin kuin siihen perillä siitä, mitä Canoni tekee, koska ne on ne, mitä mä oon käyttänyt, mutta en ole lähtenyt miettimään sitä, että voisinko mä tehdä tämän asian oikeasti paremmin jollain toisella merkillä.
koska mä tiedän, että se maksaisi sen verran paljon, että mä en halua lähteä siihen. Että onko se niin oleellinen se ero sitten, että se ei ole sen arvoinen varmaan enää. Mutta se olisi ehkä mahdollista jotkut asiat tehdä toisin. Niin, kyllähän se on parempia kuvia tulee sillä, kun on siellä metässä, eikä tuota foorumeilla kirjoittamassa pienistä asioista, mille ei ole oikeasti mitään merkitystä. Onko sulla minkälaisia odotuksia näille messuille? No lähinnä nämä on hyvä tapa, paikka tavata ihmisiä ja ehkä nyt nähdä jotain uutta. Mutta lähtökohtaisesti kaikki on nykyään verkossa, niin kaikki uusi tiedetään jo ja täällä voi tavata tuttuja. All right. Kiitoksia ja onnea messuilta ja hyviä messuja.